mennään tänne ylös. Nyt taas jatkuu tää video siis. No niin. Ja sitten näin. Nyt me tarvitaan kyllä vähän lisää tätä puutakin. Tästä tämä yksi. Näin. Näin. Sitten mennään tänne ja tälle. Jos te kyllä tiedätte, että mä pelaan tietokoneella. Näin. 1.8.1. Tää on parempi päivitys entä 1.8. Ei niin bugin. No niin, nyt vähän lagittaa kun tää. Sitten näin ja sitten vois tää eka tuo miekka, koska vois alkaa laitteleen kohta. Näin. Sitten oi jumalauta, kun tää on lagi. Aina kun mä teen videota, niin tää lagittaa. Muuten tää ei kyllä lagi paljon. Sitten kirves. Pikaksi. Eikö siis... Ei jaa niitä. Lampaanlihaakin tässä. No hyvät päivitykset nää ovatko lampaanlihaakin ja jäniksiäkin. Mut sitten... Mitä mun piti tehdä? Mitäs me tarvitaan? Tämä joskus. Näin. Sieltä kuuluu vittumaisia ääniä. No, sitten vois vielä tehdä värjättyä. Tuommoista paskaa. No ihan sitä, mutta jotakin paskaa. Ei. Älä nyt. No, pysähy. 4. Sinut siitä. No niin, nyt on kivasti ruokaa. Ette oo tosissanne. En minä voi unohtaa mun kotipaikkaa. No se nyt oli vähän eeppistä ääntä. Tuolla niitä on. Jos mä nyt osaisin värjätä, jos mä muistan miten värjättiin. Kun mä oon niin ebin jätkä, että mä en välttis muista sitten. No. Sitten. Nää. Nyt mä taas nyt hukannut mun beissiä. Ei mene näin. Ei näin. En minä voi hukata sitä. Ei voi olla näin paska tuuri. Hei, on sitä pelastus. Jes, on tää pelastus. Paska. No niin, sitten... Niin. Näin. Tää nyt ton verran keltaista vielä. Keltaista mattoakin saa. Pissan väristä. Hehe. Näin, sitten vaikka... Tää kuebiin juttu vaan tää. Vaikka tämmönen näin. Sitten... Mun käsi on ihan pärinössä, kun tää tärisee paljon.
Mulla on semmonen asento, että tää mun käsi saattaa vähän täristä. Joo, sit... Onks tänne? Otan täältä nytte. Noin sitten. Jumalauta, kun mun käsi tärisee. Näin, sitten tästä näin arkku. Tana. Tuo tulee tämmönen. Käkkäpäskä. Ei. Sitten vois... Se mä nyt piti tehdä. Käydä jossain. Onks mun siemeni? Vittu ei oo. Milloin tulee päivä? Joo. Ja videoita on taas los. Tulee lisää. Koko ajan vaan lisääntyy. Ei se kyllä paljon oo. Koska tohon tommonen. Ja sit vois niinku täältä vähän craftaa kamaa. Mitäs tässä vois craftaa? Vaikka... Tämä se tehtiin enää tälle joo. No. Pirskule. Hehe. Vitun kiva juttu. Tolleen. Just tohon mahtus. Joo, mahtuu. Kait. Sitten tähänkin tommonen. Tai no. Eiku, just näin. Näin tähän. Sitten... Tämä lisätään muuten tähän. Niin ja... Sitten vois nukkua tästä äkkiä, saa päivä päälle. Näin. Asetan tuota paskaa. Tosta saa jotain väriä aikaiseksi. Näin. Sillä on odottamassa herra Creeper-ystävämme. Vanha Creeper! Vanha kunnon tuttu ystävä niistä vanhemmista videoista. Niistä vanhemmista paskoista ja muuliper-videoista. Vanha kunnon Creeper-ystävä. Sillä on taas yksi ystävä. No morjes, nyt pitää mennä kauemmas muuten. Ei, hyppä! Taakse! Taakse! Äkki pois! On niin tyhmiä ääniä musta. Kyllä se oli. Se oli Pertti. Moro, heppä dee.
Nähdään seuraavassa videossa.